No niin, ja sitten olikin Teamsin puolella. Mitenkäs paljon sä, Sami, käytät Teamsia? Päivittäin aika paljon. No niin, vastaus mitä toivon kuulevanikin. Eli varmastikin Teams on varmastikin jo niin kuin ihan semmoinen standardi työväline kyllä varmastikin useimmille meistä. Ja mitenkäs paljon sä, Sami, vietät aikaa Teams-kokouksissa? No, suurimman osan siitä, mitä käytän Teamsia, niin vietän kokouksissa itse Kyllä, asiassa. juuri näin. Ja kuinka mahtavaa olisi, jos olisit tämmöinen väline, millä sä voisit niistä lukuisista kokouksista vaikka kysellä asioita tai vaikka ottaa kokousmuistiinpanot? Kokousmuistiinpanot on aina semmoinen hankala asia, varsinkin jos on itse esittämässä. Joo, että siellä pitää itse kysyä asioita ja naputella muistiinpanoja ja pysyä keskustelun mukana. Se on aika haastavaa, mutta Copilot Teamsissa tuo aika hyvän työkalun tähän näin. Eli mennään tuonne, mulla on täällä valmiina tämmöinen tosi tärkeä kokous. Hypätään sinne mukaan. Sanotaan, että joo, anna mennä vaan. Otetaan siitä kamerat ja mikrofonit käyttöön. Ja hypätään Teams-kokouksen, eli menemme tähän ihan normaalisti Teams-kokoukseen. Ja no, nyt mä olen täällä yksin tässä kokouksessa, mutta niin varmastikin saadaan ihan kokeiltua tämä asia täällä näin. Eli nyt kun mulla on Copilot lisäksi käytössä, niin tänne ylös tulee tämmöinen Copilot-näppäin, kuinka ollakaan. Ja sitä klikkaamalla sanotaan, että mä haluan aloittaa transkriptin, joka on siis sehän on vain tämmöinen tekstitallenne, tekstitiedosto kaikesta, mitä täällä puhutaan tässä kokouksessa. Kyllä. Ja me puhutaan nyt täällä. Tämä on tärkeää laittaa oikein, koska tuo transkripti on muutenkin sekava lukea omalla kielellään. Niin jos se on vielä väärällä kielellä, niin se on aivan täysin käyttökelvoton. Mutta jos haluaa hauskoja efektejä, niin voi laittaa joskus muuksi kieleksi ja Joo. naureskella, että mitä ihmettä. Kyllä. Mutta nyt meillä on transkripti pyörimässä. Sieltä tulee myöskin ilmoitus kaikille, että hei, tätä tallennetaan tätä kokousta. Eli siis tämä ei ole videotallenne, vaan tämä on tekstitallenne nyt, mikä on päällä. Ja siis halutessamme voidaan tuosta vaikka lähteä katsomaan. Katsotaan että meillä on transkripti päällä, niin sinne tulee koko ajan nyt tekstiä sitä mukaan, kun me puhutaan tässä näin. Ja nyt totta kai on tärkeää huomata, kun me nyt ollaan tämän saman kaiuttimen takana, niin kaikki mitä sinäkin sanot, niin tulee minun puhumaan. Niin, todennäköisesti. Kuten nähdään. Eli tämähän on myös hyvin tärkeää huomata just se, että kannattaa olla niin kuin jokainen niin kuin omassa Teamsissään omalla tunnuksellaan liittynyt, niin silloin se tunnistaa, että kukaan niin kuin puhuu mitäkin. Mutta tässä meillä kokous pyörii, tehdään tärkeitä päätöksiä tässä kokouksen aikana. Transkripti tallentaa kaiken, mitä keskustellaan. Tehdään se joku päätös. Joo. Annetaan sulle nakki vaikka siitä, että muista tämän videon editoida sitten tämän jälkeen. Kyllä. Ja sitten myöskin sitten totta kai julkaista sitten myöskin se video sitten eteenpäin. Noin. Tärkeitä päätöksiä tehty, eli nyt me voidaan lopettaa tämä kokous. No, se transkripti voi vaikka halutessaan, voidaan nyt tästä katsoa vielä, että transkriptihan voi sitten myöskin halutessaan sitten niin sammuttaa katsotaan täältä näin, sitten se löytyy, tuosta voi sitten transkripti sammuttaa halutessa, mutta kyllä se sammuu totta kai, kun kokouskin kokouksista. Joo. Mutta hypätäs pois tästä kokouksesta. Ja nyt kun menemme tuonne kalenteriin takaisin ja mennään tämän Teamsin kautta tähän kokoukseen, niin täältähän löytyy erilaisia vaihtoehtoja. Löytyy kokouschattia, jaettuja tiedostoja, yksityiskohtia muun muassa, mitä sitten ollaan tässä kokouksen aikana käyty. Ja tässä menee hetken aikaa, että se tulee näkyviin tänne näin se transkripti, niin odotellaan hetken aikaa ja hypätään kohta takaisin tämän pariin. No niin, ja täällä ollaan taas. Hauska nähdä pitkästä aikaa. Joo, jonkun aikaa siinä meni, mutta joo, mutta ei tässä nyt hirveästi kerennyt kyllä ainakaan niin tukka harmaantua, että niin siinä meni muutama minuutti, että tämä tuli tämä näkyviin tämä recap-välilehti tänne meidän Teamsin kokoukseen. Mutta nyt tosiaankin, niin kun hetki on tässä pyörähtänyt, niin nyt löytyy tosiaankin tämmöinen recap-välilehti, mistä me nähdään, on se attendance,
löytyy AI Notes ja löytyy sitten myöskin transkripti. Eli tämä nyt on se transkripti, mikä me otettiin se tekstitallenne. Ja nyt kun meillä on K-paletti käytössä, niin me voidaan ottaa tuo K-palettivalikko tuota auki ja voidaan alkaa kysymään asioita. Täällä voi oikeastaan nyt kysellä ihan mitä haluaa, mutta mehän muun muassa otettiin muutama tehtävä. Että mitä, kysytään vaikka näin, että mitä kokouksessa sovittiin? Katsotaan, ymmärsikö se, koska puhuttiin salakielellä, puhuttiin nakeista ja kaikista muista. Kyllä, juuri näin. Ja näinhän me tehtiin, eli aivan täysin 100% täsmällinen vastaus. Eli tämä oli juuri se, mitä me siinä sovittiin, eli aika hyvä. Nyt tietenkin, niin kun me oltiin vain minun mikrofonin kautta siellä, nyt me ei saanut mitään tämmöistä kysymyksiä, vaikka että ketkä osallistu kokoukseen, esimerkiksi semmoisiakin pystyy kysymään. Mutta tuossa oikeastaan tuossa tulee ihan tämmöisiä myöskin, että okei, recap the meeting, nyt varmaan tulee englanninkielinen vastaus, koska oli englanninkielinen ehdotus. Mutta me voidaan pyytää vaikka esimerkiksi, että tee minulle vaikka yhteenveto tästä kokouksesta, mitä päätettiin, ketkä sanovat tekemänsä jotakin esimerkiksi. Eli tätä voi käyttää tosi monella tavalla tätä. Joo, ja tuo kielisyysjuttu on sellainen tärkeä, jos esimerkiksi pitäisi tehdä niin kuin yhteenveto just tuolla tavalla. Esimerkiksi nyt jollekin, kuka ei puhu suomea, niin sitten me sanotaan, että recap the meeting tai millä kielellä nyt sitten halutaankin. Joo. Halutaankin ranskaksi tai muuksi, niin tämä toimii myöskin käännöksenä sit samalla, mikä on hyvin kätevä. Kyllä, juuri näin. Ja tosiaankin siis huomataan, että nyt on täällä kaikessa lukee, että Janne teki sitä tätä, koska me otin sen saman mikrofonin taustalla, mutta jos on niin useampi osallistuja omien Teamsinsä kautta, niin tähän tosi kätevästi pystyy jaottelemaan sitten, että kuka vaikka sitten sopi tekemänsä mitäkin. Eli tämä on oikeastaan semmoinen työkalu, että tätä mä käytän siis todella paljon nykyisin. Joo, ja täytyy sanoa, että tämä on semmoinen, mikä on myöskin silloin, kun K-pilot tuli ihan aluksi, niin tämä on nyt tässä ajassa, ja tässä on siis kulunut nyt semmoinen vajaa vuosi, niin tämän luotettavuus ja niin kuin taso, millä se tekee, niin on parantunut ihan niin kuin selvästi mun mielestä kyllä. Joo. Myöskin. Että se ymmärtää huomattavasti paremmin, sieltä tulee paljon koherentimpaa. Joo, kyllä, ehdottomasti ja ehdottoman hyvä aikasäästö ja muistinpanojen tekemisessä. Ehkä suosittelen ehdottomasti kokeilemaan, koska tästä on ihan oikeasti hyötyä siinä päivittäisessä työskentelyssä.